Ootsä valmis? On todellakin. Mä oon niin valmis kuin voi olla. Mikä sun herkullinen lounas on tänään? Tää on tämmönen. Siellä on vähän salamia ja nuudelia ja lämmin kuppia. Mm. Se on ihan hyvä. Mulla on melkein sama. Tuohon tulee vaan tonnikala vielä lisäksi. Mites se nyt tuolla lailla? On niin kovaa kävelyä. Kova käveli. Vähän teippiä päälle vaan, niin se on ihan hyvä. Sovitaan niin. Ensimmäistä 3 tuntia vasta tultu. Hyje. Juk. Mm. No. Se on siinä. Lääkintämishovin. Siellä on Montellinmaja. Hotel Montel. Katsotaan millainen sisältö. Ollaan kyllä teltassa. No niin, ollaankin. Aika söpö. Siellä on talja sekunnä. Sä et mahu sinne sisälle. Semmoinen. Siinä on meidän ensimmäisen yön leiripaikka. Ollaan täällä Montellinmajan lähistöllä. Onks toi mun mies? Onks toi mun mies? Maito oli loppu, niin mä toin vettä. Okei, no mut se on ihan hyvä. Sillä keittää kahvit. Kiitti. Mitä sä teet? Kirjoitan Siellä on poroaita ja taas tämmönen pikku mäkipyrähdys edessä. Nyt ollaan 387 metrissä ja katsotaan tuolla ylhäällä paljonko lukema näyttää. Muija käsi kuvaa tätä metsää. Mä tiedän miksi. Tää on erilaisen näköistä kuin tuolla tunturissa. Sen takia. Tuo tonne. Nyt täällä on tämmönen metsäpätkä.
mistä me ei tykätä ollenkaan. Avatunturissa on paljon kivempaa. Tätä on mukava kävellä. Onko sä poro, kun se tukuu? Oli vähän liian kevyttä toi perusvaellus. Kahdella rinkalla siinä saa sen sopivan haasteen. Oi voi. Mä oon telttapaikkana tässä. Tärkeä tehtävä. Sä oot siinä. Hyttyset syö taas vaan mua. Ei sua ollenkaan. Mielestäni ihan reilu. Mitäs kävelit edelleen? Mitä sulla on ruokana? Pastapolognese. Mulla on joku saman firman kebab-kiusaus. Ihana päivä on ollut koko päivän päästä. Mm-hmm. Ja lämmin, ihan sika lämmin. Niin jo. Joka videolla. Ei noin! Sierrain perspektiivi. Jumalauta. Ei kyllä viimeksi näitä käytetty mihin. Käytettiin. Mihin? Meillä oli jotakin. Se videolla on. On. Muistatko, että mulla on Norjassa se video on? Mikä? Että mulla on Norjassa. Se. Mulla on Norjassa. Niin, Kilpisjärvi video. Oltiin Norjassa. Norjan aluepesillä. Aha. Ja sitten oli Saarisella video oli joku muu. Joku hauska. Joku tosi hyvä juttu. Hauska pelleilyvideo. Niin. Huomenta. Hyvää huomenta. Miten nukuit? Tosi hyvin. Mitä puuroa sulla on tänään? Tavallista. Niin, mutta mitä mausteita? Kaurapuuro, kaurapuuro, mustikkavadelma, lämmin kuppi, toinen samanlainen ja sitten... Kuinka tupla? Ja oi, oi. Mulla on vähän köyhemmät evät, mutta viimeinen aamu näitä. Tällä setillä. Tää tuvan takana on tommonen puuliiteri ja siellä on huussi. Isäntä on välttämässä siellä aamupaskaa. Mulla olisi hyvä aikaa tässä kuvata videoa. Siellä näkyy edessä joku mökki. Voisi olettaa, että se on se meidän päämäärä. Tässä on varmaan isoin virtaus, mitä tällä reissulla on nähty. Täällä on aika harvassa nämä vedenottopaikat. Marjanpoimia. Ei jumalauta. Sä kävit poimia vähän fitskui. Joo, aamupuuron. Päivää, ukkeli. Hyvää päivää. Miten on aamu lähtenyt? Ihan hyvin. Ja kova tuuli vaan.
No, Havine. Vituttaa. No, miksi? Tuohon tuli noin 40 huutavaa teiniä. Joo. Edeen telttailemaan. Niin. Mulla oltiin löydetty ihana paikka tuolta kukkulalta, mutta sinne ei saanutkaan leiriytyä. Viidenteen vaelluspäivään herättiin ihan sairaan kylmän yön jälkeen. Täällä me vanhukset sitten tepastellaan. Ramilla on polvikipeä. Mitä muita vaivoja? No ei tässä nyt oikeastaan. No kantapäät nyt on koko ajan ollut auki. Joo. Mulla on aika hyvä olo, ei flunssakaan enää tänään paina kauheasti. Joskus näin päin. Ei auta. Ei auta. Pakko painaa. Tänään on pitkä matka ja niin kuin näette, niin tämmöistä vähän vaikeampaa maastoa tällä kertaa. Mutta onneksi tätä ei ole kauhean pitkää pätkää. Sitten tulee taas nousua ja kaikkea muuta kivaa. Juomataukko. Ensimmäinen tunti kävelty. Tänään tulee 13 kilsaa tonne Hannukurulta sinne Montelin majalle. Päiväkahvin aika. Saavuttiin tänne Montelin majalle just hetki sitten. Ja emäntikin on ihan hengissä. Miten se sanotaan? Täysissä. Hot like a motherfucker. Sovitaan näin. Hidasta kulkea täällä. Mitä mielessä? Mitä mielessä? Niin. Sä kerroit äsken, mitä sulla on mielessä. Yöpyminen hotellista. Ehkä hampurilaisateria. Suihku, maybe. Hotelli aamiainen. Muuta. Vaitonainen mies ollut tänään. Niin. Linkkaa itse yhdellä jalalla 15 kilometriä. Niin, kyllä minä olen silloin myötätuntoa antanut, mutta se ei paljon lämmitä. Ja sarvi sulla on tuohon vatsaan kasvanut. Kameraista on akku. Säästellä kameraa. Niin. Tällä mä oon kuvannut tämän päivän sitten. Matukset. Semmonen. Vau. Wow.